Hei, tällä videolla mä aion jakaa teille muutamia huvittavia faniteorioita, joita mä löysin netistä liittyen Disney-elokuviin ja niiden hahmoihin. Ja kyllä nimenomaan faniteorioita, jotka todennäköisesti ei pidä paikkaansa, mutta ne on niin huvittavia, että mä haluan jakaa ne kuitenkin teille. Voitte kommentoida alas, mikä näistä on sun mielestä uskottavin tai vähiten uskottava, why not? Elokuviin, jopa lasten elokuviin, on kautta aikojen piiloteltu erilaisia symboleja ja tulkintoja ja käsitellään syvemmin aiheita, jotka on tarkoitettu aikuisille katsojille löydettäväksi ja tulkittavaksi. Mutta monet näistä nyt vaan sattuu olemaan jotain ihan muuta. Eli aloitetaan. Mä törmäsin TikTokissa tällaiseen teoriaan, että Scar olisi syönyt Mufasan ruumiin. Christian Jones-niminen TikTokkaaja oli lähtenyt siis tutkimaan, että mitä tapahtui oikein Mufasan ruumiille. No, hän siis lähti googlettamaan, että mitkä eläimet syö leijonia. Ja ilmeisesti ei ole sellaisia. Hyenat on haaskaa ruumissyöjiä. Mutta ilmeisesti leijonat ei edes kuulu yleensä niiden ruokavalioon. Ja ainoa asia, joka ihmisen lisäksi mahdollisesti voisi saalistaa tai syödä leijonan, on toinen leijona. Pelkästään tämän perusteella ei voida tietenkään olettaa, että Scar olisi syönyt Mufasan, mutta tämä kohtaus. Scar pyörittelee tyytyväisenä pääkalloa ja kaivelee hampaita luunpalasilla. Kun googletetaan, miltä leijonan pääkallo näyttää, niin BOOM! Mutta chillisti, tää voi todennäköisesti olla myös paviaanin pääkallo. Ehkä se on syönyt Rafikin vanhemmat taisisarukset tai jotain. Tämä faniteoria herätti ihan sikana huomiota. Ja okei, ei tää sinänsä oo kaukaa haettu, mutta tää ei varmasti ole tarkoituksella tehty. Vai onko? Disney Pixar elokuva Up, kohti korkeuksia. Mulla on semmonen muistikuva, että mä olisin saattanut kertoa tämän, mutta sanotaan nyt uudestaan. Eli Carl, tämä ukkeli, on kuollut. Eli tämän teorian mukaan Carl olisi nukkunut pois juuri päivä ennen, kuin hänet olisi viety hoitokotiin omasta talostaan. Tässä elokuvassa siis seurattaisiin koko ajan Carlin tämmöstä matkaa tuon puoleiseen kohti sitä paratiisiputousta, jonne tää oli luvannut vaimolleen, että he vievät talon sinne. No joku miettii tässä aiheessa, että no mikä se partiopoika Russell sitten tässä onpi, niin se ilmeisesti symboloisi suojelusenkeliä tai myös sitä heidän saamatonta lasta, olipa väärin muotoiltu. Lasta, jota he eivät koskaan saaneet. Ja partiomerkki, siinä oli yksi, joka puuttui, niin tämä symboloisi siis sitä, että Carlin ainoa tehtävä on enää saada tämä talo paratiisiputouksille, jolloin tämä pääsisi sitten ikuiseen rauhaan tuon puoleiseen. Minä en henkilökohtaisesti usko millään tasolla tähän teoriaan, mutta sen voi tulkita halutessaan myös näin. Aladdin tarinaa ei koskaan tapahtunut. Eli me elokuvassa basically seurattaisiin siis tämän teorian mukaan alussa näkyvän lamppukauppiaan kertomusta. Tuo kaikki olisi hänen keksimää kuvitelmaa vain ja ainoastaan sen takia, että saisi myytyä taikalamppuja tämmöisellä myyntipuheella paremmin. Kaunotar ja hirviö, haltia, onkin stalkeri rakas. Tän teorian mukaan siis hirviö, prinssi siis, kun se on tämmönen itsekäs ja egoistinen dude, on basically käynyt perumassa kaikki kosioyritykset. Kaikki naiset, jotka on tullut silleen, minä haluan olla sinun vaimosi, niin se on ollut silleen hyihele, menkää pois tyylillä, että kukaan ei kelpaa hänelle. Ja tää noita. Tai noidaksi naamioitunut nainen olisi yksi niistä, kenet prinssi olisi torunut. Tämä on ollut niin yltäpäätä rakastunut prinssiin, että on päättänyt mennä kostoretkelle. Tämä kaunis haltianainen muuntautuu rumaksi vanhaksi eukoksi ja haluaa basically vain rankaista prinssiä muuttamalla tämän hirviöksi siitä, että tämä antoi pakit. Tässä teoriassa yhdistyy Pinokkio sekä Lumikki-elokuva. Eli tämän teorian mukaan
tää nuorin näistä seitsemästä kääpiöstä, eli Vilkas, ei oikeasti olisikaan kääpiö, vaan Geppetto. Mitä? Tätä on perusteltu sillä, että okei, ne jollain tasolla näyttää samalta. I mean, come on, se on Disney, siinä on sama piirrostyyli, totta kai. Mutta tää olisi vähän niin kuin vanhempi versio Vilkasta. Eli Vilkas on kaikista nuorin selkeästi, ja muut kääpiö, partaukkelit taas löysi tämän, kun Vilkas oli vielä löytölapsi. Mutta sitten ne huomasikin vuosien myötä ilmeisesti, että tämähän jätkä kasvaa. Ja sitten kun se on ollut aikuinen, niin se on jiitattu pois siitä heidän porukasta ja ollut silleen lähde vetäessä, että on yksi meistä. Joten Vilkas on marssinut siis Saksasta Italiaan perustamaan uutta elämää kelloseppänä, puuseppänä, mitä kaikkea se tekikään. Vilkas oli myös aina rakastunut Lumikkiin, kunnes prinssi vei tämän. Ja hän meni sitten luomaan Pinokkion heidän kahden kuvitteellisena poikana. Frozen elokuvan Kristoff on ilmeisesti nylkenyt Svenin äidin. En tiedä, miksi juuri äiti, miksei vaikka isä tai mikä tahansa muu poro, koska Kristoffin asu, nämä nahkakuteet, liivit ja turkit, mitä sillä näkyy, niin ne on porosta. Se on hyvin mahdollista. Se on todella lähellä totuutta, että tuo nyt todennäköisesti on poron nahkaa ja turkkia, mitä hänellä on päällään. Ja muillakin tuossa pysyäkseen lämpimänä, mutta miksi se pitää olla juuri Svenin äiti? Come on! Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, mä olen kuullut tän niin monta kertaa, että mä halusin tutkia, että mikä homma, kun sanotaan, että urheassa näkyvä vanha noita on Monsterit Oy-elokuva Boo! I mean, oishan se ihanaa, tää on niin symppis. Mut tässä on perustelut sille. Eli tämän teorian mukaan Boo jäi ikävöimään Tare-karvasta niin paljon, että omisti koko elämänsä tämän löytämiseksi. No, tää vanha noitahan siis kulkee ovien läpi toiseen paikkaan. Eli kun hän astelee ulos ja menee takaisin sisään, niin siellä onkin toinen huone. Ja tää on koko Monsterit Oy:n idea, että ne kulkee ovista muiden ihmisten huoneisiin. Eikä jätetä huomioimatta myös sitä faktaa, että Tare on itse asiassa kaiverrettu yhteen näistä tuoleista. Tää alun perin on ollut vaan tämmönen teaseri siihen Monsterit Oy-yliopistoelokuvaan, mutta tää tukee tätä faktaa aika hyvin. Ja me nähdään myös tässä kaiverruksessa Pizza Planet -auto, joka on myös mukana Monsterit Oy:ssä sekä muissa Pixarin elokuvissa, varmaan jokaisessa niistä. Tällaisia teorioita ja tulkintoja minä löysin nyt tälle videolle. Nämä on mun mielestä niin symppisiä. Hauska nähdä, miten eri tavalla ihmiset voi katsoa elokuvia halutessaan. Se ei tietenkään tarkoita sitä, että ne on oikeasti niin kuin tarkoituksella tehty näin tai tätä ne meinais, mutta nämä on huvittavia tulkintoja silti. Kiitoksia, kun katsoit. Me nähdään taas seuraavan videon parissa, eli moikka moi!